Olisiko makkara mitähän? Frontilla oli taas vatta niin vitun kovalla. Siis niinku ihan oikeesti kovalla, että kipeetä tekijä. Ei meinannut kakka tule, tai nyt tuli vähän tällaisia kakkajälkiäkin. Mut nyt se taas kulkee. Mä en oikein ymmärrä, kuulkaas kun ihmiset tota... Mä aion nyt lähteä tutkimaan, siis tällainen tuli. Tämä oli este, tää on paska kikkare. Mä en ymmärrä mikä siinä on, että... Siis tällainen helvetin kova paska kikkare. Mä aion nyt tutkia, mitä tää pitää perkele sisällään. Ihan sen takia, että jos täältä nyt sitä heinää taas sitten löytyy. No ei tää kyllä mitään löydy muuta kuin paskaa, mutta on vitun kovaa. On siellä vähän se heinää. Täällä on jotain saatana. Mitä tämä? Ei vittu. Mitähän tää koira oikein syö? Ettei se vaan saatana söis nyt tota... Noita tota... Mistään viltistä vai mistään, mut nyt lähti taas niinku kulkemaan hyvin. Siis se oli taas niinku päivän puolitoista kakkimatta tää meidän koira. Ja nyt mä pesen... Mä pesen täällä pyykkiä. Mä äsken pesin rontin peräpää, kun sieltä nyt sit rupes tulee sitten sitä vetelää, kun mä annoin sille ton ihan vähän sen parafiiniöljyä. En paljon, se on todellakin vähän. Se on vähän se parafiiniöljy, mistä on paskaa saatana, että se tota estää ravinteiden kulkeutumisen suolistoon. Se kyllä pistää kyllä systeemit kulkemaan, mutta se ei todellakaan ole mikään hyvä ongelma. Mä en oikein ymmärrä, mikä ton tekee. Mikä ton jumalauta tekee? Nyt tuli kyllä paskat oikein kunnolla. Mutta tota... Mut siis se oli niin taas kivuliaan näköistä toimintaa, että kun toinen pinnistää ja sit mun pitää pestä mattoja tänään. Hei, no on toi ihan terve merkki, että sä heräät perkele tällaiseen. Se on ihan mukava, että sä ajattele tästä, että tää on elämisen arvoinen juttu, että jaksetaan kattelut. Ja nyt sulle annetaan tällaista vähän... Annetaan rontille, saatana. Vähäsen tota... Enpä anna paljon, ette toksenna, saatana. Kyllä no. Ettei sun vattas olisi niin saatanan kovalla. Kasvattaja oli sitä mieltä, että pitäisi antaa sertiä kuivattuna nimenomaan. Kun mä oon taas sitä mieltä, että pitäisi antaa kostutettuna. Mut kasvattaja on sitä mieltä, että sulle ei saisi antaa kuule sitä kuivattua juttua. Tai siis niinku kostutettua. Et kuivana vaan. Mutta kun mä nyt Rontti vähän meinasin, että meillä alkaa ruoka-ajat, että nyt loppuu nämä juhlat, että on kupissa aina ruokaa. Niin. Et illalla ja aamulla syödään. Ja sit jos et sä syö, niin sit sä oottelet seuraavaa sapuskaa. Et kai sä sitten syöt. Niin sit mä pystyn heittää sulle aina siihen lisukkeeksi jotain muuta. Tällaisia paskaprobleemia meillä on. Rontti veti eilen muuten... Oksentie. Jos pitänyt antaa taas kerralla niin paljon, mä sille annoin maksalaatikkoa, parafiiniöljy, osa tuli siihen. Mun tarvii... Tänään on pyykkipäivä, tänään. Tänään pestään pyykkiä, kuulkaas. Ei se huono asia. Mut hyvä, että taas se paska kulkee.
Mutta jos niin joku haluaa jotain mulle vihjeitä antaa, niin sähköposti toimii. Mä en näitä YouTuben paskakommentteja todellakaan jaksa enää kattella. Kattella, kun siellä on niin monen moista sitä mielipidettä. Ja sitten jos yhteen kysymykseen tulee miljoona erilaista paskavastausta ja kaikki on anonyymejä ääliöitä, niin anteeksi nyt teille, ketkä olette mahdollisesti ihan asiallisiakin, mutta yleensä nämä kukkii nämä anonyymipaskapäät täällä. No, ei enää kukit täällä. Mutta taas on vähän ollut sellaista, mutta kyllä se sieltä tuli se paska, mutta helvetin kipeä oli, että uikutti ja yritti 18 tuntia pykeltää. Sitten se oli tullut tuohon lattialle, sitten sieltä tuli vähän muutakin ja äsken käytiin tosiaan ulkona, niin tuli sitten koko suolen täydeltä. Mutta hyvä, että suoli toimii, ettei ole tukosta. Mutta toi mua ihmetyttää, että mikä sen tekee? Mikä tekee noin kovan ulosteen koiran mahalle, että se sitten ei kulje eteenpäin? Ja tietysti mielenkiintoisempaa olisi nyt sitten tietää, että mitä mä syöttelen tälle, että sitä ei niin kuin jatkossa tapahtuisi. Frontti siinä on. Herkkujen herkku. Syön nyt siitä alkupala. Ei ole terveellistä, mutta jos nyt siitä sitten. Kun kerran sulle ruoka maistuu. Onko hyvä, onko? On navia. Tää vähän nyt ihmetyttää tää homma, että se olisi varmaan mennyt se, ilman sitä eläinlääkäriretkeäkin, olisi kyllä tullut se paska siellä tulos, mutta se, että mä en tiennyt sitä hommaa, nyt mä tiesin. Nyt mä tiesin ton jutun ja mä tiesin, että se ei ole niinku vaarallista, mutta kivuliashan se on kyllä, saatana. Ei auttanut parafiiniöljyt, saatana, vaikka sitä laitto. Mutta jotain mun tarvii nyt tohon ruokavaliohommaan keksiä muutosta. Oli toi kasvattaja sitä mieltä, että kun mä kuitenkin se on tänne maailmaan noita afgaaneita aika monta kasvattanut ja silloin itselläänkin, niin mä jotenkin vaan niin kuin luotan paljon enemmän tällaisten ihmisten kertomaan. Kun oikeesti, saatana, tää on normaali painoinen koira. Nää on tällaisia saatana ruipeloita. Ne ei liho. Ja jos ne oikeesti lihoo, niin niistä tulee sairaita. Kun yleensähän noi on saatana pitkäturkkisia. Minä oon valinnut tän tien, että mua ei vittu kiinnosta pätkääkään. Mä vedän koneella takut vittua. Ja sekään ei kaikille kelpaa. Mutta mun mielestä rontin on paljon kivempi olla nyt, kun on lyhkäinen turkki. Korvat on suojassa, nyt ei oo ajettu kokonaan. Ja tälleen, mutta mahan alta ja selästä, niin kuin näette, niin on hierastu kaikki pois melkein, mitä tulee. Ja se ei näiden virallisten afgaanikasvattajien mieleen todellakaan ole, kun toi antaa kuulemma niin vitu huonon kuvan tosta rodusta, että se antaa huonon kuvan. Mä vaan oon sitä mieltä, että kumpihan se nyt on perkele parempi asia, se saatanan huono kuva vai vittu se, että koiralla on hyvä olla. Sitäkin voidaan miettiä. Syö, Rontti, siitä syö. Tämä tässä näin. Vittu, etkö syö, saatana. No, on susta tullut herkkupersen nirso. On tullut nirsopoika sinusta, saatana. Nyt on pyykkipäivä tänään ja katsellaan, että miten tää homma tässä kulkee. Mutta yritetään nyt saada herran mahaa pysyä vähän
paremmassa kunnossa, vai mitä? Ei tarvitsisi niin kovasti pinnistellä sitä kakkia siellä ulkona. Että tällaiset paskatunnelmat täällä vähän, mutta nyt se on helpottunut kyllä, että siinä mielessä ei hätää. Siinä mielessä ei hätää, mutta aina muuten uppia tämän video, jos mulla on muistikortin lukija täällä jossain, tuolla. Ja jos se lukee mun 3.2, niin mä laitan. Tässä on muuten tää kakkostudio. Mulla ei oo kuin toi yksi kamera tossa, mutta ei oo kuin yksi heidari. Tähän voisi tehdä kyllä joskus aikaisen kuluks, kun ei muutakaan tekemistä, niin voit rakentaa. Tänään kuulkaas pyykätään ja voitte uskoa, että oli taas iloinen yllätys, kun kakka tuli. Ja nyt tuli oikein monta kakkaa. Tuliko 4 vai 5 kakkaa peräkkäin? Nyt oli aikamoinen ummetus, mutta kyllä se sieltä sitten tuli se kauhea kikkari, minkä äsken näitte. Mutta se, että mikä siinä on se syy, niin tämä en oikein keksi. Samoja nappuloita mä oon käytännössä syöttänyt tässä nyt 8 vuotta. Tosin mä oon syöttänyt pentunappuloita aika pitkälle. Ja kasvattaja oli sitä mieltä, että se saattaa olla liian sellaista, että se ei ole hyvä. Et sertiä sekaa, mutta siinä on siinä sertissä taas sitten, tai pedigriitä lähinnä se suositteli, että täytyy sitä nyt pussillinen sitten hakea. Mutta kun mua hirvittää oikeasti siinä pedigriissäkin vittu ne lisäaineet ja väriaineet ja kaikki tollaiset vitun paskat, mitä niihin nykyään laitetaan. Että mikä olisi se itselle tehty. Ja sit toikin muuten jakaa helvetisti ihmisiä, kun ennen vanhaahan koirat söi just sitä, mitä itsekin syötiin. Eikä niillä mennyt maha juuri. Tosin ei ollut kyllä jalostettukaan noita koiria. Ne oli yleensä aika pitkälle sekarotus ja hännäheiluttoja, mitä noissa maatalois on, niin sitä samaa. Joo, en tiedä vittu, mutta söivät sitä samaa ruokaa. Mä luen Facebookia tässä samalla. Mulla ei ole monia jo näköjään täällä päässä. Mä en osaa yhtä aikaa puhua ja ottaa tietoa vastaan. Niin samaa ruokaa ne veti ja ne oli mun mielestä ihan hyvän vointisen olo siinä kohdassa. Ei niillä ollut vatta sekaisin eikä ripulia eikä kovalla, että ne veti sitä läskikastiketta ja perunaa, ja vaikka perunakin on sellainen, että koira ei siitä mitään kuulemma irti saa, mutta niin ne vaan ennen vanhaa koirat veti. Et en mä tiedä, onko tämä nyt ihan tämä nykymaailman meininkikä nyt se ihan oikea. Ja jos lähdetään Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen touhujakin kattelemaan, niin sielläkin vaan kovasti muuttuilee nämä asiat ja tälleen, että tiedän nyt sitten saatana taas. Tiedän nyt sitten taas, miten se menee, mutta taas toistaiseksi paska kulkee, että nyt täytyy yrittää miettiä, että millä sen saisi niin kuin jatkossa aina vaan kulkemaan. Vai mitä, Rontti? Se olisi paljon kivempi kuin se kakki kulkisi. Eikö se? No mutta tällaista tänään. Tällaisiin vähän paskaisempiin terveisiin tänään oli aihetta. Nyt tänään pyykätään ja harmi, että mulla ei ole nuotteja. Mullahan on piano meinaa täälläkin. Mullahan on piano tässäkin. Mä en tiedä, vittu mä vituttaa. Tähän on tullut tähän lakkaan tällaisia naarmuja. Tää on muuten niin helvetin siistis kunnossa. Vähän epävireessä. Tää on vähän epävireessä. Pitäis tähän virittäjä melkein. Saakohan tätä muuten viritettyä? No, tää pitää saada tää luukku nimittäin auki. Lähteeköhän nää toi levy tossa? Kyllä tää mun mielestä lähtee, tästä pääsee säätämään. Mut ihan pölyn takia niin olkoon nyt kiinni. Missähän mun nuotit mahtaa mennä? Meetwurstipit, siinä on muuten ARP-puhelin. Hoho. Ois kiva, kun sen Rontin saisi jotenkin tonne, mutta eihän sitä saa. Mä suunnittelin silloin, että joku rapponi olisi kiva, että se pääsisi tonne viereen nukkumaan, mutta ei, nyt tarvitsisi löytää toi jonkunnäköinen muovipussi.
niitä on tuolla ylhäällä vaikka kuinka vitusti niitä muovipusseja, mutta mulla on toi pesukone tosissaan pyörimässä tossa. Mitähän täällä? Täällä on jotain. Mikähän mä oon muovipussit muuten kaikki laittaa? Nyt pitää yksi roskis tänne pitää kyllä järjestää. Se on niinku... Pitää olla roskis. Vaikka sit vähän pienempikin. Tossa on hyvä roskiksen paikka. Se on oikein hyvä siinä. Tässä on jotain... Ai vittu, mitä mä löysin? Tää on kyllä vitun vaikeita. Nää on kyllä helvetin vaikeita, mutta... On muu täällä nuotteja, mutta tääkin on semmonen biisi, että... Tai biisejä, mitä tässä on, että ei ihan heti heittämällä mene. Jonkun aikaa sais harjoitella. Niin, miksi mä tätä klassista musiikkia soittelen? On, yksi syy on se, että yksi syy on se, että jos ei oikeasti hanskaa klassista musiikkia, niin ei hanskaa muuten sitten ihan oikeasti valitettavasti. Tää on nyt pakko sanoa teille, että ette usko tätä, mutta niin se vaan menee, että ette myöskään hanskaa sitten sitä onkohan täällä nyt koko sarja? Onks tämä nyt sitten vittu tätä paikkaria koko paska? 18 on, siis mullahan on helvetinmoinen nippu täällä Tsaikovskia saatana. Mikähän täällä olisi oikein helvetin helppo? Joku ihan vitun helppo pitäis löytää. Mulla on täällä tällaisia. Mutta aika vaikeeks menee, siis tämän päivän taidoille. Tät voi muuten yrittää tapailla tänne, kun tää on neljä, ensinnäkin mä en muista mikä on neljä alennusta. En muista sävellajia, mut sen mä muistan, että... Onks toi ees oikee? Siinä on kyllä taso... Ensinnäkin F ja... Mikä toi nuotti on? Siis mun ongelma on se, että mä en muista tuolla yläapuviivalla olevia juttuja. Toi on A. Eli as, kun se alennetaan. Vittu tää. Voisko se olla tollanen? Ihan kivalta kappale tulee muuten. Alennusmerkki. Kai siellä sitten oikeasti virhe on ollut painovaiheessa. On tää... Siis kyllähän tän saa menemään, kun... Ei kun ylen. Mikäs tää muuten on? G alennettu. Thank you.
Mitäs joskus oikeastaan... No, nyt näitä pianotunteja ruvetaan kyllä pitelemään. Eihän toi nyt... Mutta ekaa kertaa mä tota kyllä tapailin, että kun en osaa paremmin, niin en osaa paremmin. Tämähän on kans vitun helppo. Nyt kun ruvetaan kattelemaan, että nuottiin, niin ei tää hirveästi sorminäppäryyttä vaadi. Eikä noi klissangot tuolla mun mielestä kauheasti. Mun mielestä tulkinta on tässä se vaikein. Juurikin, että sä saat tuota dynamiikkaa tuolta hiljennettyä, tuolta kovennettua, soitettuja hidastukset. Tulkinta on mun mielestä se ongelma. Tää on hieno kohta varmaan. Aloitetaan hiljaa ja sitten vedetään mezzofortena tossa. Ja... Ai ai. Oi niitä aikoja, kuulkaas ihmiset, kun Pasi osas soittaa oikeesti pianoakin, mutta nyt vaan yritetään tapailla. No juuri jotkut kappaleet menee, mutta tällaista tänään. Tää oli tosissaan, se oli Tsaikovskia, että tota, miltähän vuodelta tää mahtoi olla, mutta ei oo äijä ollut tai kai niin pitkään aikaa hengissä, että ei enää teosto kerää tosta linkutuksesta rahaa. Ja onneksi nämä tämän päivän ihmiset ei juurikaan ymmärrä tällaisen hyvän musiikin päälle, niin tai se on sinänsä sääli, mutta toisaalta onni. Ei osata arvostella, että kuinka päin helvettiä nämä yleensä multa menee. Juu. Tällaista tänään ja toivotaan, että paska kulkee.